Sotajamiat reilu matchappi. Odegaard on känni. Muut on platino ja sit nää helvetin homot on masterit. Joo, se on ihan pass. Sun pitäisi tietää, että mulla oli tän vinrat. Tää nakko tuli vinratio joku ehkä 70. Niinku siis. Ehkä Challengers oli joku 65 ehkä. Sit mä aloin tällä Nordamagi kakkos ja Ryndämäreen topis ja mä aloin. Sit aloin alkoholi taas maistumaan. Fucking Rumble, he's like... What? Hold on, let's see the Baron. Oh, hello? Nice. Do it, Joe? No way. Oh,